Moikka! Nyt olisi kuule huipputilaa huippupaikalla ja ollaan huippukorkealla. Kuudennessa kerroksessa täällä Framissa. Tämä on hieno tila, 274 tarjolla. Tästä yrityksesi saa ihan tarpeittesi mukaisen tilan. Tämän voi ihan laittaa koppitilaksi, avotilaksi, monitoimitilaksi. Tällä hetkellä tämä on tämmöinen sekä että, eli tässä on iso tämmöinen avo, keittiö, tauko, oleskelutila ja sitten tässä on 10 toimistotilaa. Tähän mahtuu ihan sisustussuunnitelman mukaisesti 12-20 henkilöä, ehkä enemmänkin. Se riippuu aina vähän mitenkä ja minkälainen toimintamalli on yritykselläsi. Kauniit jokirantamaisemat avautuu täältä ikkunoista ja täällähän on ikkunat kaikille. Eli sä et joudu olemaan mitenkään pimennossa töissä, vaan sä voit täältä kutoskerroksesta katsella ympäri kaupunkia ja tosin tota ihanaa jokirantamaisemaa. Tervetuloa Framille, täällä olet esillä.